hyvät veteraaniveljet ja sisaret. Kun kerron teille, että aion puhua meidän perinneyhdistyksemme nimikysymyksestä, niin varmasti teistä moni kysyy, minkä ihmeen takia tuo taas otetaan esiin. Mutta mulla on siihen vahvat perusteet. Minä itse sanoin tuon sanan taas. Siitä on paljon keskusteltu, mutta tietääkseni tällaisessa veljesillassa, jollainen tämä aseveli-ilta on, siitä ei ole puhuttu meidän veteraanien kesken. Voi olla, että olen väärässä. Alkuvuosien kokouksissa en ollut mukana. Toisekseen kysymys. On nimenomaan syytä ottaa ehkä juuri nyt joka tapauksessa meidän veteraanien nykytilanteessa esiin. Ajatelkaa meidän veteraanien keski-ikää. Lieneekö se tänään 85 vai 86, en ole tarkistanut liitoista, mutta sitä suuruusluokkaa. Ja kumma kyllä. Vaikka me olemme niin nuorekkaita, niin meille tulee kuitenkin kerran vuodessa yksi vuosi lisää. Kuinka kauan me olemmekaan enää kykeneviä käsittelemään vakavia kysymyksiä? Kuinka kauan me voimme nauttia mahdollisista positiivisista muutoksista, jos sellaisia tehdään meidän mielestä? Siksi otetaan nyt kerran tämä asia taas esiin. Sanoin taas, koska se on keskusteluissa tuotu esille. Minullekin useammilta tahoilta. Myöskin te voitte hyvin kysyä, mitä ihmettä sitä asiaa nyt oikein jauhetaan. Meillä on hyvä nimi. Suomen muutkin divisioonat, niiden perinneyhdistykset ja vastaavat, niiden merkit, viilit. Ne ovat divisioonan numeron mukaan. Ei se ole ketään haittanut. Sillä on pärjätty. Meidänkin yhdistyksemme on pärjännyt. Kuinka hienosti meidän nykyinen puheenjohtajamme ja hallitus on hoitanut näitä asioita. Tämä on henkilökohtaisesti saanen väliin sanoa minun mielestäni Suomen paras perinne. Mutta kuitenkin, kun siis muut divisioonat kantavat numeronimeä, niin ei meidän ole välttämättä näin tehtävä. Sillä hyvät veteraaniveljet ja sisaret, 14. divisioona ei ole mikä tahansa suomalainen divisioona. Te tiedätte kaikki miksi. Se on divisioona, joka oli ylipäällikön Suomen marsalkka Mannerheimin alainen. Se oli divisioona, joka pysyi paikallaan loppuun saakka, väistymättä lainkaan. Ei ole muita divisioonia Suomen puolustusvoimissa, joilla olisi tällä tavoin maineikas ura. Siksi on täysin perusteltua kysyä, eikö nimessä voisi olla sen alueen nimi, tunnus, jolla me koko ajan kamppailimme. Alueelle, jonne me tunkeuduimme, alueella, jossa me pysyimme. Tietysti 14. divisioona, kyllä sillä tullaan toimeen, mutta sehän kattaa kuitenkin varsinaisesti tai luonnollisesti jatkosodan ajan ja nimenomaan divisioon. Meillä oli myöskin muita joukkoja. Meillä oli talvisodan tällä alueella toimivat joukot, joita tietysti ei voi kutsua suoraan Rukajärven suunnan. Kun me näemme sen yhtenä kokonaisuutena. On myös sanottu, että Rukajärven suunta
on liian Rukajärven nimi ja paikkakunta on liian kaukana. Se ei kuvaa suomalaista sotilasstrategiaa, kun me etenimme hinkin kauas ja pysyimme siellä aselepoon ja välirauhaan saakka syyskuussa 1944. Jos meillä on Rukajärven suunta nimitys, niin se on myöskin täysin luonnollinen. Ajatelkaa filmi, nuoriso tuntee Rukajärven suunnan siitä, ei heistä kukaan ehkä tiedä, mikä on 14. Ajatelkaa koko meitä koskeva kirjallisuus, jonka näimme taas silmiemme edessä tuolla elokuvanäytännön aluksi. Ne oli kaikki Rukajärven suunta. Siitä syystä tämä kysymys on mielestäni syytä ottaa vielä kerran keskustelun alaiseksi. Täällä todettiin, että täällä on luvattu 3 puheenvuoroa, mutta minä toivon, että tämän kysymyksen ympäriltä voitaisiin käyttää veteraanien mielipiteitä. Ne eivät sääntöjen mukaan tämän kokouksen mielipideasiaa ratkaise. Sen ratkaisee puheenjohtaja, hallitus ja vuosikokous. Mutta annettakoon meille mahdollisuus kertoa oma näkemyksemme tästä asiasta. Siis Rukajärven suunta, toistan vielä, se on aika ainutlaatuinen tapaus Suomen sotien historiassa. Se, että paikkakunta on kaukana rajoilta, sellaisia on joka puolella. Emme me sitä häpeä, ei siinä ole mitään kaivostelemista. Tämän jälkeen ymmärtääkseni on luvattu puheenvuoro Pertturille. Ja sinä ilmeisesti puhut samasta asiasta. En aio viedä kaikkia sanoja sinun suustasi. Olkoon tämä virikkeenä tällä, niin kuin toivon, alkavalle keskustelulle tästä kysymyksestä. Ja jos puheenjohtaja sallii, luovutan puheenvuoron Pentille suoraan käden. Kiitoksia teille.